Laita sieluni muun ja koko voimani. Toinen Mooseksen kirja, 4. luku sieltä luvun alusta. Mooses vastasi ja sanoi, katso, he eivät usko minua, eivätkä kuule minua, vaan sanovat, ei Herra ole sinulle ilmestynyt. Herra sanoi hänelle, mikä sinulla on kädessäsi, hän vastasi, sauva. Hän sanoi, heitä sen maahan, ja hän heitti sen maahan, ja se muuttui käärmeiksi, ja Mooses pakeni sitä. Mutta Herra sanoi Moosekselle, ojenna kätesi ja tartu sen pyrstöön. Niin hän ojensi kätensä ja tarttui siihen, ja se muuttui sauvaksi hänen kädessänsä. Siitä he uskovat, että Herra, heidän isiensä Jumala, Abrahamin Jumala, Iisakin Jumala ja Jaakobin Jumala, on sinulle ilmestynyt. Kun Jumala kerran puhui Moosekselle, Mooseksen ensimmäinen ajatus oli vastustaminen. Eivät he usko minua. Ei tämä homma toimi. Meidän ihmisten on vaikeata luottaa Jumalaan. Ja meidän on vaikeata toimia niin kuin Jumala kehottaa meitä toimimaan. Me yleensä aina etsitään jotain muita teitä ja ratkaisuja, kun rämäpäisesti toimitaan niin kuin Jumala tahtoo meidän toimivan. Se oli Moosekselle vaikeata, se on meille kaikille tänäkin päivänä vaikeata siksi, että me ollaan niin pieniä ihmisiä. Silloin Jumala kysyi Moosekselta, että mikä sinulla, Mooses, on kädessäsi? Herra käytti Moosesta sellaisena kuin hän oli. Aseeksi riitti sauva, jolla hän oli paimentanut lampaita. Sen avulla piti vapauttaa koko Israel. Sen avulla piti tuomita Egypti. Sen avulla piti kulkea meren halki. Sen avulla piti antaa vettä kalliosta. Mooses oli paimen, ja sellaisena hän kelpasi suureen tehtävään. Ei tarvittu mitään muuta. Ei mitään muita välineitä kuin Mooses sellaisena ihmisenä kuin hän oli. Eihän välttämättä kelvannut ihmisille, mutta hän kelpasi Jumalalle. Tiedätkö, että arvokkaimpiin tehtäviin Jumala käyttää mitä heikoimpia aseita. Hän käyttää sauvaa, pasunaa, linkoa tai pienen mitättömän ihmisen hiljaista kuiskattua rukousta. Niitä hän käyttää aseenaan. Ihmiset asettaa tärkeisiin töihin loistavat välikappaleet. Niin on aina ollut ja niin tulee aina olemaan. Siihen pyritään jopa seurakunnan keskellä usein. Mutta Jumala toimii toisin. Hän voi käyttää kurpitsaa tai kuumaa itätuulta. Jos haluat olla hänen käytössään, unohda kaikki loisto ja kunnia. Sellaisena Jumala ei tarvitse sinua. Hän tarvitsee sinua sellaisena ihmisenä kuin rehellisesti aidoimmillasi olet. Jumala käytti Moosesta sellaisena kuin hän oli. Jumala käyttää sinuakin juuri sellaisena kuin sinä olet tällä hetkellä. Ehkä Mooses olisi toivonut jotain suurempaa ja ihmeellisempää, valtavaa olosuhteiden muutosta, jossa ei olisi enää ihmisen kipuilua erämaan helteessä. Ehkä hän odotti yliluonnollista auktoriteettia, jotain sellaista voimaa, jotain suurta, sotavaunujen armeijaa, tuhansia kimaltelevia miekkoja ja keihäitä, jotka sais kaikki kumartumaan pelosta ja kunnioituksesta. Mutta Jumala käyttikin heikkoutta. Hän ei antanut Moosekselle mitään uutta, vaan otti vain hänen heikkoutensa käyttöönsä.
Mooses oli paimen. Ja tiedätkö, että paimenen ammatti oli kaikkein vähäisimpiä, halveksituimpia ammatteja Israelin keskellä. Ja sellaisena Jumala valitsi hänet. Ehkä säkin toivoisit jotain suurempaa ja ihmeellisempää. Ehkä kuvittelet, että jos Jumala joskus toimisi enemmän minun kauttani tai meidän seurakuntamme kautta, niin kyllähän varmaan muuttaisi kaiken ja toisi jotain suurta ja väkevää. Mutta haluan tänään sanoa jälleen kerran, että Jumala ei ole sinullekaan, eikä koko meidän seurakunnalle, koko One Way Missionille suunnitellut kimaltelevia miekkoja ja keihäitä. Hän on valinnut meidät sellaisina kuin me ollaan, ja sellaisina hän meitä käyttää loppuun saakka. Se tarkoittaa sitä, ystävät, että sinulla juuri on kaikki, mitä tarvitset. Kaikki, mitä tarvitset, on sinun heikkoutesi. Sen Jumala ottaa käyttöönsä. Ja näyttää sinun omassa voimattomuudessasi oman voimansa, oman kunniansa ja suuruutensa. Jumala ei tee meistä lapsistaan koskaan supermiehiä, joita kaikki ihailevat, vaan ihmisiä, jotka kirkastavat Jumalaa sellaisena kuin he ovat. Niin hän käytti kerran Moosesta, Daavidia, Jesajaa, Jeremiaa, Jopia, Paavalia, Pietaria, Johannesta ja monia monia muita. Jeesus sanoi itse kerran, että ottakoon kukin ristinsä ja seuratkoon minua. Se on lähtökohta Jumalan palvelemiseen. Se on lähtökohta Jumalan ihmeisiin, Jumalan valtakunnan menestymiseen, että me otetaan se kipeä risti. Ja pieninä, heikkoina ihmisinä lähdetään sitä kantamaan, odottamatta mitään muuta kuin että Jumala osoittaa voimansa. Ja ristin kantajaa hän käyttää. Hän ottaa meidän ristimme, sen raskaankin ristin, ja muuttaa sen ihmeeksi, kirkastaa itsensä siellä, missä ristiä kannetaan. Ystävät, Jumalan maailmoissa ei ole olemassa mitään muuta tietä kuin ristin tie. Paavali ei aikanaan sanonut, että minä istutin ja Apollos katseli. Vaan Paavali sanoi, että minä istutin ja Apollos kasteli. Ystävät, jokainen meistä voi olla kastelija. Eikä sinä et ole istuttaja. Mutta sinä voit olla kastelija. Voit kastella hiljaisin rukouksin, rakastaen lähimmäisiäsi, tukien ja lohduttaen, uhraten omastasi, voit olla kastelemassa sitä maaperää, jonne Jumalan sanaa kylvetään. Voit olla Jumalan aseena sellaisena kuin olet. Ja sellaisena Jumala kutsuu sinua käyttöönsä, sillä hän on valinnut sinut. Sinä kuulut siihen joukkoon, siihen seurakunnan joukkoon, jonka keskellä, tämän sukupolven keskellä Jumala haluaa ilmestyä. Raamattu sanoi, että Jumala sanoi, heitä se maahan, ja hän heitti sen maahan, ja se muuttui käärmeeksi, ja Mooses pakeni sitä. Käärme kuvaa Raamatussa sielun vihollista. Mooses pelästyi ja pakeni tuota käärmettä. Herran työssä, ystävät, me joudumme katselemaan läheltä usein ja yllättäen myöskin käärmettä. Siellä, missä Jumala toimii, siellä sihisee myöskin käärme. Se voi tulla niin yllättävällä ja pelottavalla tavalla, että ihminen perääntyy ja pakenee sitä kauhuissaan. Jumalan valtakunnan työ on, ystävät, taistelua käärmettä vastaan. Siitä tässä on kysymys. Ei ihmistä vastaan, ei lihaa ja verta vastaan, vaan käärmettä vastaan. Käärme ei tullut Moosesta vastaan hänen harharetkillään, kun Mooses teki syntiä.
vaan käärme tuli häntä vastaan Jumalan valtakunnan työssä, kun hän palveli Herraa. Silloin kun Mooses vaelsi Jumalan tahdossa ja teki Jumalan tekoja, silloin ilmestyi myöskin käärme. Ei sieluviolliselle mitään hätää silloin, kun seurakunta vain istuu ja on paikallaan, mutta kun se lähtee liikkeelle. Astuen uskossa ja Jumalan tahdossa eteenpäin, käärme herää ja ryhtyy omaan tehtävänsä, omaan taisteluunsa. Sellainen seurakunta, joka välittää lähimmäisistään, tekee konkreettista laupeuden työtä, julistaa evankeliumia aina maan ääriin saakka, opettaa Jumalan sanaa ja tekee kaikkensa, jotta syntyy todellisia opetuslapsia, sellainen seurakunta joutuu jo kohtaamaan myöskin käärmeen ja sen voiman. Niin on aina ollut ja niin on myös tänä päivänä. Jos et koskaan ole kohdannut käärmettä, et ehkä ole koskaan ottanut omaa paikkaasi Jumalan suunnitelmissa. Ei sieluvihollinen istuvia seurakuntalaisia ja istuvaa seurakuntaa vastusta. Seurakunta saa istua ihan rauhassa, kunhan se ei vain herää ja ryhdy toimimaan. Ja kun me ystävät tässä One Way Missionissa käymme tätä omaa taisteluamme yhdessä, monilla eri työkentillä, älkäämme ihmetelkö, kun kohtaamme monenlaista vastustusta. Yllättäviä vaikeuksia ja ristiriitoja, vaaroja ja uhkia, jotka tulee yhä uudestaan ja yhä edelleen sieltä, mistä usein ei missään tapauksessa odottaisi. Älkäämme ihmetelkö. Joskus on huomannut, kun ihmisten kanssa keskustelee, että jotkut mielessään miettii, että onko siellä vanveissa jotain vikaa, kun siellä on niin paljon taistelua. Meitä on ryöstetty ja kidnappattu, pahoinpidelty, haastettu oikeuteen, parjattu ja uhkailtu, on ollut sairautta ja taloudellista vaikeutta, musta maalaamista, kaikkea mahdollista mahtuu meidän työhömme tämän 30 vuoden ajalta. Käärme on, ystävät, todellinen ja se ei suostu lepäämään, jos mekään emme lepää, vaan teemme sen, mihin Jumala meitä kutsuu. Siksi haluan sanoa, että älkäämme, ystävät, ihmetelkö. Vaikeudet eivät ole osoitus Jumalan hylkäämisestä, vaan Jumalan palvelemisesta. Siellä, missä palvellaan tosissaan koko sydämisesti elävää Jumalaa, siellä on aina taistelua. Jos me palveltaisi vain itseämme, ei meillä välttämättä olisi vaikeuksia. Tuskin meillä olisi edes koko One Way Missionia ja kaikkea sitä haastavaa työtä, jonka äärellä olisimme. Se työ, mitä me käymme, ystävät, joka päivä, aamusta iltaan ja illasta aamuun, se on todellista sotaa. Ja siinä tarvitaan sinua mukana. Sinua, joka voit olla istuttamassa ja voit olla kastelemassa. Mutta Herra sanoi Moosekselle, ojenna kätesi ja tartu sen pyrstöön. Niin hän ojensi kätensä ja tarttui siihen ja se muuttui sauvaksi hänen kädessänsä. Tuo käärme, jonka Mooses kohtasi, oli vaarallinen. Se käärme, josta nyt, ystävät, puhun teille, se on aina vaarallinen. Kysymyksessä ei ole mikään lasten leikki, ne on todellisia sotia, joissa usein on kysymys elämästä ja kuolemasta. Mutta ei Jumala kehottanut silti Moosesta juoksemaan tuota käärmettä pakoon, vaan tarttumaan sen pyrstöön. Älä Mooses pelkää, älä huolehdi seurauksista. Tee, mitä minä sanon, mitä minä kehoitan sinua tekemään. Älä murehdi mistään muusta. Tee vain se, mitä minä sanon, ja se riittää.
Ja kun Mooses teki, mitä Pyhä Henki häntä kehotti, Jumala osoitti kunniansa ja suuruutensa. Ei Mooses osoittanut omaa kunniaansa. Hän oli siinä tilanteessa oikea heikkouden perikuva, täysin aseettomana ja voimattomana. Jumala astui paikalle. Jumala itse osoitti oman kunniansa. Jumalahan ei ole koskaan, ystävät, kiinnostunut sinun kunniastasi. Hän haluaa osoittaa maailmalle oman kunniansa. Sen hän tekee aina silloin, kun me itsessämme heikkoina ja voimattomina olemme kuuliaisia ja teemme, mitä Pyhä Henki kehottaa meitä tekemään. Silloin, kun me heikkouden keskellä teemme, mitä Jumala tahtoo, niin Jumala osoittaa oman kunniansa. Heikkoutta tarvitaan, jotta Jumala voi toimia kunniansa menettämättä. Siksi Jumala ei koskaan toimi muualla kuin heikkouden keskellä. Jokainen todellinen Jumalan palvelija, joka on saanut nähdä Jumalan toimivan, allekirjoittaa tämän. Mitä enemmän Jumala tekee, sitä heikoimmaksi ja voimattomammaksi me usein koemme itsemme.